Moi kaikille! Tervetuloa lasten kauneimpiin joululauluihin kolmantena adventtina. Ja me ollaan nyt täällä Tukholman suomalaisessa kirkossa, niin aloitetaan joulukirkkoon laululla. Onko teillä ne laskusormet siellä kotona mukana, kun siinä kello lyö 5 kertaa? Hyvä homma. Joutui turkit niskaan, kintaat käsiin. Sanna vielä viskaa, villahuivinkin. Vastaa ruunan reessä, silmät aukeaa. Siin on silmäin eessä, syy ja metsämaa. Aisaa kello helkkää, loistaa tähdet kuu. Tuossa mökin Miina kulkee kirkkoon. Taavetti ja Tiina loskaa kannoinen. Mäen rinteen alla talo törröttää. Joka ikkunalla kaksi kynttilää. Ruunavista vielä lepsuttelen. Moi Ella. Moi. Ja moi enkeli Nalle. Kiva, säkin oot täällä. Meillä on nyt vähän edessä hieman erilainen joulu. Ja me tullaan viettämään sitä eri tavalla kuin me ollaan totuttu. Mutta mä mietin tuossa sitä, että itse asiassa joulu on aina ollut aika erikoinen ja erilainen juhla. Jos mietitään, että miten joulua vietetään kaikkialla maailmassa, niin sieltä löytyy varmaan tosi paljon erilaisia tapoja viettää joulua, mistä me ei välttämättä tiedetä mitään. Meille tietysti ne meidän omat tavat ja perinteet on tosi tärkeitä. Ja yksi sellainen tärkeä perinne on juurikin nämä joululaulut. Ja joululaulut, ne tuo meille sitä joulumieltä ja iloa, mutta ne tuo ennen kaikkea se joulun sanoma meidän luokse. Ja se joulun sanoma, josta me ahkerasti täällä kirkossa kerrotaan ja muistutetaan näin jouluaikaan, se on tietysti se pieni Jeesus-lapsi, joka syntyi seimeen talliin eläinten keskelle. Se kertoo meille siitä, että Jumala on tullut tänne meitä ihmisiä lähelle. Hän on täällä meidän kanssamme. Ja jos Jumala on meidän kanssa niin, ja meitä lähellä, niin silloin me ihmisetkin ollaan lähellä toisiamme. Se on ihana asia. Ja vaikka tämä joulu onkin tällainen, että me joudutaan ehkä olemaan erillään toisistamme, niin se joulun sanoma, se yhdistää meitä ja siitä me saadaan yhdessä iloita. Ja se yhteys, mikä meillä on toisiimme, niin se tuo meille iloa ja se on Jumalan lahjaa meille. Jumalan lahja on se, että me ihmiset, me saadaan olla yhteydessä toisiimme, että me autetaan toisiamme ja pidetään toisistamme huolta. Ja nyt saadaan yhdessä iloita,
nauttia joulun sanomasta, joulun sävelistä ja toivoa, että nämä laulut tuo meille sitä joulurauhaa ja jouluiloa sydämiin ja hyvää joulumieltä ja hymyä huulille. Seuraavaksi me lähdetäänkin sinne tonttujen luo. Onks teillä ne tip-tap-tip-tap sormet siellä valmiina? Hyvä juttu. Soihdut sammu, kaikki väki nukkuu, väki. Öitten varjoon talon touhu hukkuu, touhu hukkuu. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap, tip tip tap. Tonttu joukko silloin varpa hillaan, varpa hillaan. Varovasti hiipi alta sillan. Tipe, tipe, tip, tap, tip, tip, tap. No jouluruokaa tarjonnan väki, kunnan väki. Raois tansa, sen jo tonttu näki, tonttu näki. Tip, tap, tip, tap, tipe, tipe, tip, tap. Pöydän päälle veitikaiset rientää, veitikaiset. Syövät paistia ja juovat lientä, juovat lientä. Tip-tap, tip-tap, tipe, tipe, tip-tap, tip, tip-tap. No herkkua on siinä monenlaista. Tipe, tipe, tip, tap, tip, tip, tap. Sitten leikitellään kuusen alla, kuusen alla. Kunnes päivä koittaa taivaan alla, taivaan alla. Tip, tap, tip, tap, tipe, tipe, tip, tap. Joukko varpahillaan, varpahillaan. Koti koloi hinsa alle sillan, alle sillan. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap, tip tip tap. No niin, sinne ne tontut meni. Hei, nyt jos teillä on kotona sitten jotain tyhjiä purkkeja, voi olla ihan mitä vaan. Sitten ne voi täyttää riisillä, herneillä, makaroneilla tai ihan mitä vaan. Niistä saa vähän sellaisia marakasseja. Ja muuten sinne, jos löytyy sellaisia pikkukulkusia, niin niitäkin voi soittaa tässä seuraavassa kappaleessa. Kulkuuden, helkkyen, välkkyen, kilisee, kilisee, kulkuuden.
Kiitti. Ja hei, aina kun te kuulette kulkusta, niin se on Ella, joka soittaa tuolla enkelinalleen kanssa. Tiedättekö te mitä? Seuraava kappale onkin... Mikään? Oh, taas tulee tontut. Sinivuorten yö. Sinivuorten yö, siellä uuras yö. Se on päättynyt ja on juhlannut. La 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 la, eli kello soi. Tulla tanttu, se toi ilomierin. Ilta joulun on, käymme joulukohon. Kevyt kengin vai sipi sipsuttain. La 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 la, eli kello soi. Tonttuset. Onks teillä ne sellaiset reippaat jalat siellä mukana? Koska nyt me lähtään sitten laulamaan reippahasti käypi askeleet. Reippahasti käypi askeleet. Äidin hommat on niin kiireiset, lahjat peittyy kääröihin, bukset kiinni pantiin. Vaan on hauska sentään, tahto läksi innoissaan. Joulukuusen kuusen hankinta, lappa saavi tähtösen, oksat kaikki tiedän sen, paljon kynttilöitä. Valmis kuusikuutainen, rynnistäyti lapset huoneeseen. Ken on tuonne tullutkaan, joululahjat pussissaan. Vanha joulupukki, lapset kaikki huuta oi oi oi. Kohta kiitos riemun soi soi soi, siellä vauva Maijan on. Annin kelkka verraton, orhi oiva vei. Vau, wow. Sieltä se taatto kävi hakemassa joulukuusen sieltä metsästä, mutta tänä päivänä me taidetaan käydä ostamassa se tuolta torilta tai sitten jostakin muusta paikasta. Ja seuraavaksi me mennäänkin sitten vähän rakentamaan sitä joulukuusta. Eli joulupuu on rakennettu. Joulupuu on rakennettu, joulu on jo ovella. Naamusia ripustettu, onttikuusen oksilla. Kuusen pienet kynttiläiset valaisevat kauniisti ympäri. Laulelevat
koneen. Arvatkaas mitä? Mulla on yksi kaveri. Se asuu navetassa. Tietääks joku, mikä se voisi olla? Se sanoo ammuu. Joo, se on lehmä. Ja lehmällä on ihan oma joululaulu. Tässäkin voi ottaa ja keinua valssin tahtiin. Lehmän jouluinen valssi. Ja näinhän se on, joulu saapuu jokaiselle. Hei pojat, se on muuten meidän seuraava kappale. Tonttujen juoksua, siinäkö joulu on? Kiirettä, huisketta, salaisuus, kuisketta, siinäkö joulu on? Joulu saapuu jokaiselle, lapselle ja aikuiselle. Sydämiimme joulun lahja, seimen luona annetaan. Joulu saapuu jokaiselle, lapselle. Sydämiimme joulun lahja, seimen luona annetaan. Tähtiä kuusi, lyhtykin uusi, siinäkö joulu on? Lapsenko juhlaa, paljon kun tuhlaa, siinäkö joulu on? Joulu saapuu jokaiselle, lapselle ja aikuiselle. Sydämiimme joulun lahja, seimen luona annetaan. Joulu saapuu jokaiselle, lapselle ja aikuiselle. Sydämiimme joulun lahja, seimen luona annetaan.
Me tuossa jo aluksi enkelinallen kanssa kerrottiin, että kuka se joulun päähenkilö on. Ja joulun päähenkilö on tietysti Jeesus lapsi, joka syntyi sinne seimeen talliin eläinten keskelle. Sitten kun Jeesus kasvoi aikuiseksi ja eli ihmisten keskellä, niin hän puhui paljon lapsista ja siitä, miten tärkeitä lapset ovat. Jeesus rakasti lapsia ja hän painotti sitä, että lapsista täytyy pitää huolta ja että meillä on paljon opittavaa lapsilta, meillä aikuisilla. Siksi yksi pahimmista asioista, mitä me ihmiset voidaan tehdä, on se, että me vietäisiin lapsuus pois lapsilta. Tämän vuoden Act Svenska Kyrkani joulukampanjan aihe on perinteestä eroon. Ja maailmassa on olemassa haitallisia perinteitä, vahingollisia haitallisia perinteitä, jotka erityisesti koskettaa maailman tyttöjä. Ja vahingollinen ja haitallinen perinne on silloin, jos se vie tytöiltä heidän itsemääräämisoikeuden ja kasvurauhan. Jos heillä ei ole enää vapautta ja oikeutta päättää omasta kehosta, omasta tulevaisuudesta, omista toiveista. Tänä jouluna sinä voit olla mukana mahdollistamassa maailman tytöille parempaa ja turvallisempaa huomista. Hyvää tulevaisuutta heille, sitä me varmasti tahdomme. Tämän lähetyksen lopuksi esiin jää Act Svenska Kyrkanin joulukampanjan perinteestä eroon -mainos. Ja siinä näkyy Swish-numero, jonne voit lähettää pienen joululahjan, jolla on maailman tytöille suuren suuri merkitys. Ja me mennäänkin sitten leikkimään lahjapakettileikki. Oletteko te siellä mukana? Tässä voi kans vähän heilua, kun tää on kans valssi. Tää on hyvä homma. Noniin. Iso sellainen jouluisen lahjan tahtoisin antaa. Iloista mieltä sen mukana kantaa. Siihen suhkoja pakkaan, mukaan naulua nakkaan. Halauksiin käärin tuon lahjan niin rakkaan. Oho, hei, nyt tulee pomppiva paketti. Pomppivan lahjan. Halauksiin käärin tuon lahjan niin rakkaan. Hälejä, ja te voitte halailla siellä toisianne. Hieno homma. Joo.
Hienosti meni lahjapaketin tekeminen. Mut hei, adventin aika ja me ollaan sytytetty tuolla 3 kynttilää. Eli 1 kynttilä on vielä jäljellä ja se on sitten niinkö viikon päästä. Elikkä lähdetään sytyttämään niitä kynttilöitä. Ihanaa, hei, kun olette olleet mukana laulamassa lasten kauneimpia joululauluja. Täältä tonttupojat Lauri, Max ja Erik, Ella, enkeli Nalle ja Hannele. Me toivotetaan teille kaikille oikein ihanan iloista joulun odotusta. Moikka moi. Ja vielä loppuun enkeli Nallen oma laulu.